Tämä itseohjautuvuus näkyy niin kuin meidän yrityksessä nopeutena. Eli ollaan hyvinkin ketteriä just tietyissä muuttuvissa tilanteissa. Siitä ei tule tämmöistä, niin kuin, no sanotaan overheadia, että useampi ihminen käsittelee samaa asiaa, kun sen yksikin ihminen voi päättää. Se, että on niin kuin itseohjautuvaa toimintaa, niin se tarkoittaa sitä, että tehdään yksin. Eli meilläkin tehdään hirveästi sit niin kuin, että yhdessä asioita, mutta että se lähtee tavallaan sieltä niin kuin ruohonjuuritasolta asti, pystyy niin kuin tuomaan uusia ideoita ja sit myös toteuttamaan. Ja että luotetaan siihen, että ei ihmiset niin kuin, että kaikki on järkeviä, fiksuja tyyppejä, miettii vähän, että onko se hyvä niin kuin työyhteisön kannalta, onko se hyvä asiakkaan kannalta, niin ei muuta kuin sit vaan meet ja toimit.